massia lainaa, susta tulee hetkessä vainaa. Hei Petteri Orpo vitu juntti, lainaa edes huomiseen hunttiin. Jos ei ole massia lainaa, susta tulee hetkessä vainaa. Hei Petteri Orpo, pitäisikö sut tulla laittaa nukkumaan, kun sulta ihmisarvot ovat aikoja sitten päässeet hukkumaan. Hei Petteri Orpo, pitäisikö sut tulla laittaa nukkumaan, kun sulta ihmisarvot ovat aikoja sitten päässeet hukkumaan. Ei oo luotamista kokoomuslaisiin, eikä feministisiin naisiin. Ne sua kuitenkin koittaa huijaa, tai jotenkin novelasti puijaa. Ei hallitus ole sinun puolella, niitä helppo on vihata siksi. Niitä pitäisi muiluttaa huolella, eikä tarvii kysyä edes miksi. En saatana aio näitä naisia nuolla, mieluummin myrkytykseen voisin kuolla. Jos et sä siitä mitä tajua lainkaan, onneksi sen kaiken aikaa minä sainkaan. Jos tää juttu sulle on jotenkin liikaa, otetaan päälle siihen pikkasen viinaa. Jos teillä alkaa päässänne viiraa, mietipä kuka postilaatikosta stiiraa. Jos et oikeesti osaa olla hiljaa, sun sit enemmä täyteen viljaa. Tukehtua jos et sä siihen viitti, painu vittuun sit, mulle kyllä riitti. Miksi ihmeessä meni tämä tälleen? Onko pakko nähdä meidän jälleen? Jos ei oo lähden tonne mä notkuu, että mä saa työpaikalta potkuu. Kun saksilla sä leikkaa Riikka Purra, myöhemmin sitä on kai ihan turha sura ilman saksia. Eihän pärjäävisi lainkaan, vai siksi eilen tämän biisin aika sainkaan. Tänään onkaan narkkareita jälleen, en tiedä miksi tämä homma meni taas tälleen. Mutta silti tästä hyvä on kai lähtee, jos ei muualle niin suoraan stadin tähteen. Eikä kaikesta tarvii edes pitää, parempi et tajua ei mistään mitään. Jos sä kaiken tästä ymmärrät itse, on se aika sama, mitä vittua sitten. Voi saatana.